No niin moi, tervetuloa Roomtown esittelyn pariin. Eikö siis Flashin pariin. Nyt lähdetään juoksemaan koko talon ympäri. Mä on pakko. Sitten äiti ja iskä sängyn päällä. Mä näytän tuosta. Meni melkein rikki tää sänky. Ai saakeli. Nyt lähdetään peruhuoneeseen. Ekalta. Sitten. Mikä päihittää tämmönen. Hieno juttu. Myös samalla esittelyn taloa. Se on etelä. Toimii aina. Toimii aina joka. Ja tuli käymään omaisuudessa. Aseet vaan heijata. Ja vaan katon kunnolla uudelleen. Tää on siis mun temppukoulu.